Tervetuloa kanavalle ja yllätys, yllätys. Mulla on täällä keskustelemassa Perniöstä Petteri Kallonen. Paimio kutsuu Perniötä. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Perniö kuulee kyllä, Perniö kuulee kyllä. Mitäs Paimio? Mitäs Paimio? Tässä on joku tuommoinen, mitähän tässä on 19 tuntia aikaa nyt kun tätä tallennetaan, niin siihen kun vaalihuoneistot avautuu tuolla USA:ssa, niin, minkälaisin miettein siellä Perniössä valmistaudutaan vaaleihin tai vaikuttaako yhtään mitään? No, en mä koe, että se mun yöuni vaikuttaa kyllä yhtään millään lailla, eikä muutenkaan mun päivärituaaleihin, mutta siis kyllä sitä on kiva ollut, varsinkin tuolla somessa, TikTokissa sun muualla, niin katsoa, että mitä kaikkea siellä tapahtuu, että kyllä aika paljon tulee vastaan niin kuin näihin vaaleihin liittyviä asioita, ja sitten joskus niitä jämähtää katsoa, mutta harvemmin ihan niin pitkäksi aikaa, mutta on siis mielenkiintoista, onhan toi niin kuin omalla tavallaan viihdettä myös. Sitähän se on, ja hurjia rahasummia pistetään niin kuin kasaan sinne kaiken kaikkiaan. Jostain kumman syystä muuten toi mun kuva ei tuossa näykään nyt, että mä en tiedä minkä takia tämä systeemi sanoo sen niin. Mä pistän takaisin tämän vierekkäissysteemin, saa nähdä mitä tästä tulee. Hei, käydään läpi muutama asia vaaleihin liittyen. Siis toisin sanoen tässä tallennusvaiheessa noin 19 tuntia aikaa äänestys noiden lokaalien avautumiseen. Ja valitsijamieskisan ennuste on tällä hetkellä Harrisille 225 ja Trumpille 218 valitsijaa, ja voittoon tarvitaan 270. Sitä mä ihmettelen eniten, että tällä hetkellä vaan kielivaltioista kaksi on menossa Harrisille ja loput 2, 4, 6, 7, 5 olisi menossa Trumpille hyvin, hyvin, hyvin pienellä marginaalilla. Niin, onhan toi niin kuin vissiin alusta asti ollut aika selvää niin kuin siinä mielessä, että toi ei tule ole kummallekaan ihan läpihuutojuoksu. Että vähemmän, mitä itse yhtään noita äänestysprosentteja on seurannut, niin se on ollut mun mielestä sanomattakin selvää, että niin kuin hyvin jännät vaalit on niin kuin nyt tiedossa. Kyllä, se on totta, joo. Tuossa Trumpin kampanjasysteemit on edelleen menossa. Mä pikkusen poikkean siitä, mitä mä tuohon kirjoitin, niin, Trumpin kampanjaorganisaatio käyttää samoja aika härskiäkin systeemeitä. Tämä varapresidenttiehdokas J.D. Vance niin kutsui Harrisia roskaksi. Ja jos tämä olisi mikä tahansa muu kuin USA-vaalit, presidentin vaalit, niin tuosta joutuisi oikeudessa syytteeseen ja saisi älyttömän, siitä saisi miljoonien sakot. Sama Trump, kun käyttää näitä kielikuvia ja muita tämmöisiä, niin ihan varmasti tuli syytteet, miksi sitten vaalissa sai noin hullun lailla puhua. Niin, toihan on Amerikka, Amerikka, iso meininki, kaikki on showta ja näinhän se menee. Joo, ja muuten, sehän tiedät tämän vaaliasetelman, miksi se on sillä tavalla, että se on noin tasapainoinen tai niin tarkalla. Eli tiedät tämän eurooppalaisen ja suomalaisen vaalisysteemin ja sitten amerikkalaisen, tämän eron tiedät varmaankin. Joo, me ollaan keskustellut tästä aikaisemminkin. Joo, mutta sanotaan lyhyesti, jos joku ei ole tietoinen siitä, että jos vaalit järjestettäisiin suomalaisella tai eurooppalaisella tavalla, mikä De Hontin belgialaisen tapaan, niin silloin Harris voittaisi selkeästi suoraan, koska sitten laskettaisiin vaan kaikki äänet yhteen, mutta kun se ei mene niin, vaan kun joku voittaa ton jonkun osavaltion, niin se saa kaikki äänet itselleen. Tämä oli tämä ihan vaan... Joo, se on aika hassu, mutta niin, se on vissiin aina siellä toiminut. Se on sillä lailla mennyt aina, joo, ja sitä mä vähän protestoin tietyllä tavalla itse, että ihan hullu systeemi. Mutta hei, mennään näihin aiheisiin, mitä mä oon tänne kirjannut ylös. Trumpin entinen viestintäpäällikkö Anthony Scaramucci, joka siis on ollut
viestintäpäällikkönä sillä silloin, kun se oli presidentti tuo Trump, niin sanoi, että Harris tulee voittamaan. Mitä sä tämmöisestä tuumat? En mä oikein tiedä itsekään, niin kuin, että mitä mä tuumaan muuta kuin sen, että päättäisivät sitten jo. Mutta joo, hänhän on Siellä musta tuntuu, että siellä nyt kaikki käy niin kuin kaikkia vastaan, omiaan vastaan, toisiaan vastaan ja media sen kun vaan tykkää tästä asiasta, koska ne saa tosi paljon kaikkea materiaalia ja en mä tiedä. Kyllä, no iso juttu, isoja päätöksiä noin, en mä sitä lähde kieltä, mutta niin kyllähän tämä on niin medialle pelkästään sellaista, että niin ne on koko ajan sille, että ai, ai, ai. joo, ja Tämä on kyllä tuttu, koko ajan tehty. velo-yhtiötoimisto tykkää, koska ne saa rahaa ihan hullulailla. Sitten kaikki nämä lehdet ja muut tämmöiset mediat, televisiot, ne saa ihan älyttömästi rahaa, koska mitä Harriskin on tässä muutamassa viikossa, niin 100 miljoonaa dollaria heittänyt tuonne menemään enemmänkin, ja mä en tiedä, mitkä ne summat on kaiken kaikkiaan on. Ja, minkä takia tämä Anthony Scaramucci sitten sanoo, että Harris tulee voittamaan, niin hän sanoo, ja hän on siis republikaani, hän sanoo, että Trumpin sulaminen on alkanut, ja Trumpin kannattajat ovat tajunneet, kuinka huonosti asiat ovat. Eli toisin sanoen, mä luulen, että tämä oli lyhyt Ilta-Sanomien juttu tuossa, johon viitattiin, niin miksi näin, niin viittaavat siihen, että siellä porukka on tajunnut, mitenkä Trump on sekaisin, eli hänhän on melkein kuin Biden nyt. Jos Trump valitaan, niin 4 vuoden kuluttua hän on huonommassa kunnossa kuin Biden on nyt. Eli se tekee niin kuin koko maailmalle niin kuin hallaa kaiken kaikkiaan. Niin, ja siis kyllähän Harris on skarpimpi, mitä tulee niin kuin varmaan henkiseen hyvinvointiin ja nimenomaan näin poispäin, mutta mä en tiedä. Siinä herää kysymys, miksi jenkit äänestää Harrisia ja miksi he äänestävät Trumpia. Näihin kun selitykset löytyisi, niin, mutta aika tasaväkistä meininkiä siellä kuitenkin on, että ei se ole niin kuin sanottu, että se ei ole niin kuin yksistäänselvyys ihan todellakaan. Että Siinähän on se yksi iso asia on se, että on tämä niin sanottu vasemmisto-oikeisto, ja sitten republikaanit väittää, että Harris ja kaikki demokraatit on kommunisteja. Eli se kommunismin pelko on se suurin juttu. Ja tähän samaan perustaan nyt näitä seuraa tätä kanavaa semmoiset ihmiset, jotka kannattaa Trumpia myöskin. Ja mä kävin tuossa yhdessä livessä läpi sitä, että mullahan on Trumpin solmio, ja paidankin meinasi esittää, mutta se sitten olikin väärä paita esille. Mutta siis homma on semmoinen, että se on jakautunut sillä tavalla, että ne ei mieti sitä, että mitä toinen suustaan sylkee, koska nyt kun mä oon katsonut videoita, mitä kerrotaan, että viime päivien tapahtumista, esimerkiksi eilen niin oli kymmenittäin videoita, jos sanottiin, että katsokaa nyt, mitä se Trump sanoo, ei se sano yhtään mitään. Ja siellä oli muun muassa semmoinen tilanne, että eilen toi Trump levitteli käsiään niin tyypilliseen tapaan näin ja näytti, tossa on mulla ympärillä nämä kaikki turvalasit. Kattokaa, nyt jos joku ampuu mua, niin sen jälkeen lehdistön edustajat kuolee, ja kun ne on fake news lehdistöä, niin niitä saa ampua. Olkaa hyvä vaan, minä en välitä. Että tämmöisiä lauseita, ihan käsittämättä, ei haittaa minua. ei, se on, se on aika kova teksti, niin kun, jos hänestä tulee USA presidentti, niin kuinka nopeasti tuommoiset lausahdukset unohdetaan vai ruvetaanko niitä kaivaa uudestaan, epäilen. Mutta onhan siihen niin kun, hyvin persoonallinen kaveri on kyseessä tämä Trump. On, ja mä tykkäsin hänestä, niin kuin me ollaan keskusteltu aikaisemmin, mä olin hänen kannattajansa aikaisemmin, vaikka mä tykännyt siitä hänen huutamistyylistään diiliohjelmassa, ja silloin diiliohjelman tienoilla mehän oltiin siihen, että mä tosiaan olen 10 metrin päässä ollut Trumpista fyysisesti, mutta en päässyt nimmariin hakemaan ja niin edelleen. Ja samasta rakennuksesta kävin ostamassa hänen kaupastaan paidan ja solmion.
ja niin edelleen. Ja sitten naapurikaupassa Macy's tavaratalosta niin löytyi 20-30% halvemmalla heti seuraavana päivänä, ja olin tosi harmissa niin, mutta ne on aidosti, joku voi tehdä tarjouksen niistä ja ostaa multa ne paille. Ne on ihan hienot solmio ja paita sinällään. Mutta hei, sitten neljäs asia mulla tässä on montakin ollut olevina, neljänneksi mä oon merkinnyt, 78 miljoonaa amerikkalaista on jo äänestänyt, eli ennakkoon, ja se on aikamoinen luku, nimittäin Pohjois-Karoliinassa on aiemmin äänestänyt edellisessä presidentinvaaleissa 3,6 miljoonaa äänestäjää, nyt 4,4 miljoonaa ennakkoon, ja 78 miljoonaa jo etukäteen, ja tämä tulee olemaan semmoinen, että sitten se viivästyttää sitä ääntenlaskua pitkän aikaa. Joo, siinä on selkeästi nyt niin kuin sanoitkin tuossa, niin aika iso prosenttimäärä on käynyt nyt jo äänestämässä, että kyllä, kyllä siellä nyt eletään sitä jännittävää aikaa, ja se näkyy varmasti siinä kansassakin, ja selvästi kansa haluaa antaa oman mielipiteensä ja äänestää, mikä on mun mielestä aina sitten hyvä juttu, totta kai, että menee äänestämään. Se on Joo, joo, kyllä. kyllähän se tarkoitus onkin. Joo, mitkä viimeiset nämä luvut ja systeemit on sanottu, että minkä takia joku osavaltio menisi Harrisille, on siitä syystä, että Trump ei ole ottanut huomioon naisia, ja naiset äänestää Harrisia nyt oikein viimeisessä, ja nuoret miehet taas äänestäisi niin kuin Trumpia. Mutta sitten mielenkiintoista ja erittäin huolestuttavaa. Äärioikeisto valmistautuu kiistämään vaalituloksen väkivaltaisesti. Ja sen takia, luin juuri äsken, niin jo katoille ympäri, niin äänestyspaikkojen ympäristöön on, laitetaan katoille niin tarkka-ampujia liuta. Ja sä et ole varmaan kuullut, me ei tuossa ennen tätä aloitusta niin keskusteltu siitä, että miten on äänestyspaikoilla suojauduttu tai mitä äänestyspaikat on tehnyt, että sinne ei voisi tehdä väkivaltaisia ryntäyksiä. No, parrekaani. Ei sentään. No voi olla niin, että on esteitä, mutta, ja varmaan on semmoisia, että autolla ei voi ajaa niin kuin läpi sieltä, mutta ei se auttaa. Siellä on teräsovet ja luonninkestävät lasit, ajattele, vaalihuoneistossa. Ihan käsittämätöntä. Missään muualla muuta kuin Yhdysvalloissa ei voi olla mitään muuta tällaista. Siis Yhdysvalloissa on paljon hyvää, mitä tulee varsinkin se urheilu. Mä tykkään urheilusta, mitä siellä on tosi paljon, mutta sitten kyllä kaikki vedetään överiksi. Joo, kaikki överiksi. Se tulee jakautua. Mä etin yhden semmoisen jutun tästä, jos mä vaan löydän. Eli täällä on Iltalehdessä on, se onkin tuolla noin mulla varmaan. Täällä on semmoinen niin, että tämä on ylläri, mä en sulle äsken kertonut vielä, niin kokeillaanpas kysyä presidentinvaaleista tämmöiseltä tekoälyn robotilta, niin muotoilisi joku kysymys, niin mä heti online kysytään, katsotaan mitä toi vastaa. Sanos joku, ei No, kauhean pitkä. kumpi olisi parempi presidentti? Kumpi olisi parempi presidentti, Trump vai Harris? Katsotaan, mitä tämä vastaa. Tämä oli hyvä kysymys. Tämä oli tosi hyvä kysymys. Katsotaan. Eli nyt se lähti hakemaan sitä. Tämä on kokeellinen sovellus ja vastausteksti on vastausteksti on tämmöisen älysysteemin tuottama. En voi ottaa kantaa siihen, No, kun mä arvasin. Donald Trump vai Kamala Harris olisi paras presidentti. Voin kuitenkin kertoa, että vaalit ovat erittäin tiukat ja molemmilla ehdokkailla on omat vahvuutensa ja heikkoutensa. Trumpin kannattajat arvostavat hänen talous- ja maahanmuuttopolitiikkaansa, kun taas Harris saa tukea erityisesti naisten ja vähemmistöjen oikeuksien puolustajina. Näissä on sitten viittauksia, mihinkä tämä on Penita Heiskaseen viittaa tässä siihen yhteen, onko se nyt professoriin. Mielipidemittaukset osoittavat, että kisa on tasainen ja ratkaisevat osavaltiot ovat avainasemassa. Molemmat ehdokkaat ovat saaneet tukea merkittäviltä julkisuuden henkilöiltä ja kampanjoivat aktiivisesti vaaankieliosavaltioissa.
Tämä on aika jännä. Tunnistaakohan se meikäläiset vielä? Mitä? Ei, aita, niin, niin että onko sun äänellä jotain merkitystä tuossa noin. Mutta tiedätkö kuinka paljon, jos Suomi saisi äänestää, paljonko, kumpi voittaisi millaisilla prosenteilla? No, mä en osaa mitään prosenttilukuja lähteä sanomaan, mutta kyllä mä luulen jotenkin, että Harrisin puoleen enemmistö suomalaisia kääntyisi. 70%. Joo, Joo. 70%. Kyllä, näin Joo. juuri on. Joo. Haluatko kysyisi joku toinen? Tuo oli tosi hyvä kysymys. Kysyisi joku toinen vähän eri tavalla. Voi herra mun vereni, no, kummalla on enemmän kokemusta politiikasta? On enemmän kokemusta Trumpilla vai Harrisilla? Ei se varmaan osaa vastata siihen. Tästä tuli yksi kirjoitusvirhe, täytyy ottaa se pois, Harrisilla. Kummalla on enemmän? Joo, noin, kokeillaan nyt tässä. Aika nopeasti tämä on vastannut tässä näihin. Mä kokeilin ennen tätä, niin kokeilin, joo. Okei, ihan hyvät vastaukset. Donald Trumpilla on enemmän kokemusta politiikasta presidenttinä, totta kai, kyllä on 4 vuotta. Ja toinen on presidentti. Sillä hän toimi Yhdysvaltain presidenttinä vuonna 2017-2021. Siitä sait. Hän on myös ollut mukana politiikassa ja julkisuudessa pitkään ja hänen taustansa liikemaailmassa on laajalti tunnettu. Kamala Harris on puolestaan toiminut varapresidentti vuodesta 2021 lähtien ja ollut mukana politiikassa Kaliforniasta käsin muun muassa piirisyyttäjänä senaattorina. Tähän Harris niin kuin perusti kaikenlaiset pohjat siitä, että hän on syyttäjä ja Trump on niin kuin tuomittu rikollinen. Harrisilla on myös kokemusta kansainvälisistä suhteista, erityisesti Suomen NATO-prosessin aikana. Molemmilla on siis merkittävää kokemusta, mutta Trumpilla on enemmän kokemusta presidentin tehtävistä. Totta kai, kun toinen on ollut vain varapresidentti, niin just näin. Se on näin, mutta en tiedä, kyllä jännäksi toi menee, niin kuin sanottu, että niin kuin mun päivärituoleihin ei kuulu varta vasten lähteä katsomaan, mitä siellä tapahtuu, mutta sanotaanko nyt näin, että kyllä huomenna varmaan vähän tulee totta kai seurattua, että mitä siellä tapahtuu ja miten menee, niin kuin varmaan aika monikin suomalainen, ketä ei edes välttämättä ole politiikan suurimpia faneja, niin kyllä ne varmaan vähän niin kuin katsoo toisella silmällä, että mitä siellä meren toisella puolella niin sanotusti tapahtuu. Mutta et 3 aikaa yöllä rupea valvomaan, tai milloin se En. joo, En. ei. Minäkään en Se kylkiä. on mä sanoin, siis sehän on siis sillä tavalla, että onko se nyt sitten, kun se tiistaina sikäläistä aikaa, niin se on keskiviikko aamuna alkaa, niin kuin Meinaat aamuyöstä. saa seurata tiivisti. Niin, seurataan tiivi. Meinaatko sinä seurata Ai tiivisti? ei, en missään tapauksessa, en sillä tavalla. Siis riittää, että mä aamulla katon uutiset ja sillä lailla, että siinä kahvin yhteydessä niin katselen uutisia ja muuta tämmöistä näin. En sen. Mutta hei, kaikki, jotka olette tänne asti seurannut, niin pistäkää hei omaa kommenttia, niin voi myöskin sanoa, että miksi jompikumpi olisi parempi. Tehkää se rohkeasti ja kun teistä suurin osa kuitenkin toimii kommentoimassa nimimerkillä, niin se ei nyt haittaa sillä tavalla, että tiedän moni haluaa näitä. Ja pelaaja 22, sinuun mä luotan. Teepä muutama hyvä kommentti tänne. Hän on uskollisesti käynyt sun videoita Kyllä, katsomassa. kyllä. Mutta sitten yksi mun pitkäaikainen seuraaja Mikko tuolta pohjoisesta, taitaa olla Ruotsin puolta peräti, niin ei ole hirveästi käynyt kommentoimassa. Mikolta mä myöskin odotan kommenttia, että miten se siellä Ruotsissa vaikuttaa niin kuin tämä vaalitilanne, että onko niin kuin samanlaista pöhinää niin sanotusti kuin Suomessa. Niin. Mutta kaikki itse asiassa pistäkää kommenttia ja pistäkää peukkua. Se auttaa mua taas rakentamaan tätä kanavaa pikkuhiljaa saamaan enemmän ja enemmän seuraajia tai tilaajia. Kyllä. Ja näistä vielä, kun näitä videoita voidaan tälleen tehdä, koska jossain vaiheessa, no ei se välttämättä vaikeudu, mutta saattaa olla, että toivon, että vuoden päästä
olen hyvin paljon opiskeluiden parissa, mikäli kaikki menee silleen, mitä on suunnitellut, niin sitten ei välttämättä ehkä niin aktiivisesti pystytäkään tehdä. Tai no järjestelykysymyksiä. Joo, joo, kyllä. Ja jos näin hienosti käy, että pääset Tampereelle tai Lahteen opiskelemaan, niin toki mehän junaillaan sitten näitä Zoom-yhteyksiä silloin, kun sopiva väli löytyy. Joo, ei se siihen kaadu. No niin, näin. Kiitoksia kaikille. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja moi. Morjes.